Uskaltaako sitä katsoa silmiin? Se on ihan tossa. Toi on ihan mieletön. Pakko tulla tänne treenaamaan, niin sitten on kai joskus noin hyvä. Tää keskimmäinen kuva itse asiassa, tää on vähän semmoista leikkipainia. Haa, no se ei näyttänytkään niin vaaralliselta kuin toi. Joo, mutta tuo vasemman puolimainen, niin tuossa on tosi kysymyksessä, siinähän tuommoinen lima lentää oikein, okay, ja ilmekki on tuommoinen. Joo, ihan selkeästi, ihan erinäköiset. Mm-hmm. Mä silloin halusin ihan aloittaa kuvaamisen sillä, että mua kiinnosti hevoset ja niiden kuvaaminen ja tavallaan liikkeen pysäytys. Ja sitten se vähän eskaloitu siitä ja sitten tuli nämä kaikki hienot linssit. Ja... No jos sä oot laukkaavat hevoset jo harjoitellut ja kuvannut, niin karhua on ihan piece of cake, että se on helppo. Mutta luonnossa jokainen päivä on niin kuin jouluaatto. Että sä et koskaan tiedä, mitä luonto antaa sinulle lahjaksi. Eli sinne on aina mentävä nöyrin mielin. Se mielenkiintoisin vaihe. 2-3-4 tuntia oikeastaan pää saa liikkua ja silmän munat saa pyöriä, mutta periaatteessa mitään muuta ei saisi tapahtua. Okei. Ehkä se minun luontokuvauskin lähti siitä, että mä en niin kuin ole lähtenyt pakoon ihmistä. Ja minun kohtalo on ollut olla metäs. Olen tehnyt reilut 20 luontodokumenttielokuvaa. National Geographic, BBC, Arte. Mä oon kuvannut niille. Tai sitten ne on tullut itse kuvaamaan tänne minun pakeille. Siltä, että miksi ei voitaisiin tarjota muillekin ihmisille, että he kaikki voisivat tulla kokemaan sen saman, minkä minä olen kokenut jo. Vuosia osa luontoa ja meillä Suomen nimellä vuosituhansia ihmisen
Jumala oli karhu tai hirvi. Siis tuhansia vuosia. Karhu. Se juoksee tänne. Joo, pieni karhu tulee tuolta. Nyt se tulee. Ei mene kylmät väriin. Se on noin lähellä. Sitten kun se on tuossa ikkunan alla, niin sit se on. Apua. Voi hitsi, siinä olisi muuten karhu ja kurki ollut samassa kuvassa. Eipä ole 33 vuoteen tuommoista pätkää tullutkaan. Mutta ei tullut vieläkään. Ei. Onpa sillä isot korvat. Saattaisi olla jokin poikata, jos se on nuori urosmeni. Ai ja, mä katsoin, että se oli hirveä niin kuin kiltin näköinen. No kilttihan se onkin. No niin, sieltähän se poika tulee. Onpa mukava nähdä sinua 7 kuukauden jälkeen. Niin. Tuossa, otahan siitä. Niin. Jokihan minä olen tuntenut jo 16 vuotta. Pääkö se pitää olla? Jaa. Eikö kelevannut tuo? Häh? Rantuksi oot tullut, kun ei kele pakko kirjolohen päätulla. Niin. Ensimmäiset yli 10 vuotta meni, että minäkin näin jokin vaan niin kuin kuvauskojuusta. Pitäisikö vielä pää olla? No niin, siinä on. Tyttöllä alkaa kohta juoksuaika ja sinunkin pitää taas lähteä reissuun. Tuoppa se tyttöystäväsi mulle näytille sitten. Sovittanko näin? Joki, sovittanko? Olen koko elämäni haaveillut ja halunnut päästä lähelle luontoa ja tämä ystävystyminen jokin kanssa, että se on vaan semmoinen ainutlaatuinen tunne, että sitä ei osteta pois edes 1 000 000 eurolla. Että ei varmasti. Ei. Vau. Wow. Monet ihmiset, jotka on kokenut niin kuin karhupelekkoa koko elämässään ja kun ne täällä käypi kahtumassa karhuja, niin sitten yhtäkkiä niin oivaltaa, että minkä takia noita pitää pelätä. Että niin. No kyllä mä tuota kunnioittaisin, mutta en mä sitä kyllä pelkäisi. Joo, nimenomaan. Ai muuten tuli ihan uusi karhu tuohon. Mitä? Uusi karhu tuli. Herranjumala. Iso uros. Mutta niinku hämmästyttävän iso. Eliko? Se on ihan tossa. Mennäänkö silittää? Joo. Voitais se kokkeen. Tää on ihan niin kuin ainutlaatuista. Ja varsinkin kun on niin kuin nykypäivän meno on semmoinen kuin se on, niin on niin tavallaan mahtavaa päästä tähän kauas siitä. Nykymaailma tietysti hallitsee kauhea kiire. Mutta jos ihminen on onnellinen siinä kauheassa hässäkässä ja uraputkessa. Minusta se on silloin ihan niin kuin ok. Niin. Mutta mitä nyt vähän seuraa maailman mennoa, niin vähän on semmoinen kuva tullut, että ei kaikki ihmiset, eikä suurin osakaan ihmisistä, ei he koe olevansa onnellisia. Mun mielestä se pitäisi olla kaikille määrätty aina. Ajoittain semmoinen niin kuin pakollinen pysähdys.
helposti, jos se kävelee suota pitkin. Jos saat kurjenko. Jos joku tuota... Oi, nyt ne tulee. Ei, nyt se lähti juokseen. Ja nyt mun akku huuttaa hoosiannaa, mutta ei tarvi enää kuin 4, 3, 2, 1. Yes! Joka päivä saattaa saada pieni ylläri ja tänään se oli kurkia karhu. Niin, vihdoinkin. Thank you.